Ui, Lidlin lehti, uudet tarjoukset. Tähän se Matias sanoi, että täältä kannattaa ostaa. En mä näe. Missä mun lukulasit on? Nyt mä tarvin lukulasi, ei tästä muuten tuu mitään. Lukulasi tänne ja heti. No nyt tää sujuu, kun on lukulasi. Kiitos, kiitos lukulasista. Lukulasi toimii. Hyvät uudet vuodet kaikille YouTube-tutuille. Hyvää uutta vuotta. Me jatketaan näiden lukulasien parissa.